Tarkastellaan aluksi ääniaaltojen etenemistä. Ääni on paineen vaihtelua ja paine tarkoittaa pinnalle jakautunutta voimaa. Ilmakehän paine maanpinnan tasalla on 100 000 paskalia, mikä on aika paljon. Esimerkiksi ihmisten kämmentä puristaa koko ajan noin samanlainen voima kuin tulisi 100 kilon punnuksesta. Ihmisen sisällä on kuitenkin vastaava paine, muuten litistyisimme kasaan. Tavallisesti puheessa paineella tarkoitetaankin sitä, paljonko paine on muuttunut tästä vallitsevasta ilmanpaineesta. Alipaine on tätä pienempi paine ja ylipaine tätä suurempi. Ihmisen korva sen sijaan on hyvin herkkä paineelle. Kuulokynnystä vastaava paine vastaisi kämmenellä alle 1/1000 gramman painon voimaa. Siis tällaista muutosta jo kämmenellä vaikuttavan 100 kilon voimaan. Tässä näemme kuuntelijan itsemme, kun kuuntelemme seuraavaa kilahdusta. Kilahduksen taajuus on 440 Hz, yksiviivainen A, ja se on siniaaltoa. Kuuntelija on huoneessa ja ääni tulee huoneen vasemmassa laidassa olevista kaiuttimesta. Kaiutin on huoneen seinän kokoinen, joten ääniaallot ovat suoria, siis tasoaaltoa. Tai vaihtoehtoisesti kaiutin on kaukana, jolloin lopputulos on sama. Huoneessa ei ole äänen heijastuksia. Äänen voimakkuus on 80 desibeliä. Video on hidastettu kuva äänikentästä, jotta ehdimme nähdä mitä tapahtuu. Ääniaallot liikkuvat nopeudella, joka on noin 340 metriä sekunnissa. Tämä tarkoittaa, että paineenvaihtelut etenevät tätä nopeutta. Koska kuvassa on siniaalto, jolla on säännönmukainen rakenne, voidaan määritellä aallon pituus, siis saman aaltomuodon toistumispituus. 440 Hz siniaallolle se on noin 77 senttimetriä. Videon on värjätty kuuntelijan yläpuolelle ilmaläiskiä, joista nähdään, että paineen kasvaessa ilma puristuu kasaan ja pienentyessä harvenee. Ilman liikkeet ovat hyvin pieniä. Videon niitä on liioiteltu 100 000-kertaiseksi. Ilman liikkeiden nopeuskin on siis hyvin pieni. Vain tietynlainen ilman liike yhdistettynä tietynlaiseen paineenvaihteluun on ääniaaltoa. Katsotaan seuraavaksi mitä tapahtuu, jos ääni tulee kummastakin suunnasta vastakkain. Huoneen kummassakin päässä on kaiuttimet. Videossa on nyt siis täsmälleen sama ääni kuin äskenkin, mutta kahdesta vastakkaisesta suunnasta. Nyt tapahtuukin kummia. Näyttää siltä, että paineenvaihtelut jäävät paikalleen. Syy tähän on se, että usean ääniaallon yhteisvaikutus on näiden aaltojen summa. Paineerot siis lasketaan yhteen. Tätä sanotaan lineaariseksi käyttäytymiseksi. Äänikentässä on nyt alueita, joissa ilma vuorotellen puristuu kasaan ja harvenee, ja alueita, joissa painetta ei ole. Näissä kohdissa ei myöskään kuultaisi mitään. Tämän ilmiön nimi on interferenssi. Tällaista ääntä sanotaan seisovaksi aalloksi. Mielenkiintoista on, että äänikentässä on kohtia, joissa ilma ei liiku, ja kohtia, joissa paine on 0. Tällainen tilanne vastaa punnuksen heilumista jousen varassa, jossa vuorotellen jousi jännittyy ja vuorotellen punnus liikkuu vauhdilla. Nyt vain punnuksen sijassa ovat ilmamolekyylit ja jousen sijalla paine. Kohdissa, joissa ilma ei liiku, voisi yhtä hyvin olla pystysuora seinä, ja äänikenttä olisi silti täysin samanlainen. Miten tämä sitten on mahdollista, kun tiedämme, että tällainen äänikenttä voi syntyä vain, jos kaksi ääniaaltoa kulkee vastakkaisiin suuntiin, eikä kyseisessä seinässä olisi kaiuttimia? Ainoa selitys tähän on, että ääni heijastuu liikkumattomasta seinästä tulosuuntaansa. Tässä näemme siis tavan, miten ääni heijastuu seinästä. Aina aallon kohdassa, jossa ei ole liikettä. Mikäli ääni heijastuisi edestakaisin kahden seinän välissä, todellisuudessa ääni tietysti vaimenisi erilaisiin häviöihin. Kuten seinästä johtuen, seinä ei ole täysin liikkumaton koskaan, ja muista häviöistä johtuen, ilman sisäisistä häviöistä. Myös kohdissa, joissa paine on 0, voidaan ajatella olevan seinä, joka liikkuu juuri
samalla nopeudella kuin ilmamolekyylit. Tällöinkin voin ajatella, että ääni heijastuu tästä liikkuvasta seinästä. Seinän toisella puolellahan voisi olla vaikka tyhjö, jossa ääntä ei voi olla. Katsotaan seuraavaksi avointa huuliurkupilliä, joka soi 440 Hz taajuudella. Urkupillin sisällä on seisova aalto, eli siis sama asia kuin kaksi vastakkaisiin suuntiin kulkevaa päistä takaisin heijastuvaa aaltoa. Pillin pituus on puolet aallon pituudesta. Pillin päissä paine on jotakuinkin nolla, koska ne ovat auki ulkoilmaan. Tämän takia seisova aalto syntyy, eli aalto heijastuu pillin päissä. Kuvassa näkyvä tilanne on idealisoitu siten, että aalto heijastuisi kokonaan. Tällöin ei tosin kuultaisikaan mitään, koska pillin päistä ei säteilisi ääntä. Todellisuudessa paine ei pysy täysin nollassa pillin päissä, ja osa aallosta jää heijastumatta ja säteilee äänenä ympäristöön. Seisova aalto häipyisikin nopeasti, mikäli siihen ei syötettäisi pillin jalasta lisää energiaa. Huomataan, että pillin keskellä on kohta, jossa liikettä ei ole. Tässä kohdassa voisi olla seinämä, jolloin pillin pituus olisi puolet tästä, ja kyseessä olisi siis tukittu pilli. Seuraavassa videossa on edellisen pillin tukittu versio. Nyt pilli soi kuitenkin kolmannella harmonisella taajuudella ylipuhallettuna. Tämä voidaan päätellä siitä, että aallonpituus täytyy olla 3 kertaa lyhyempi, jotta pillin tukittuun päähän sattuisi seisovan aallon kohta, jossa ilman liike on 0, ja avoimen päähän kohta, jossa paine on 0. Todellisuudessa yhdessä urkupillissä soivat samaan aikaan useat harmoniset taajuudet.